Moikka, mä oon Seppäsi Johanna, tervetuloa mun videolle ja TikTok-tansseja käydään läpi. Käydään nyt sellaisia, mitkä on ollut tässä kevään 2020 aikana tunnettuja tansseja, mutta kun samat liikkeethän leviää nyt koko ajan sit uusiin videoihin, niin käy semmosia haastavia liikkeitä sieltä, niin mä niitä sitten neuvon. Savage, sehän alkaa voah-liikkeellä, sitten on vähän semmoista erilaista varjoutta, jos osa tekee kahesti ja dudum. Ja tosiaan mä en tukee niitä, että sitten olkapää menee eteen. Clap tulee sen jälkeen eteen. Lantiopuolella toiselle, jolloin sun täytyy kyljistä rutista. Ihan kuin siellä olisi pesupallo tai pesusieni, jonka sä rutistat. Niin samaan suuntaan kädet. Kädet on nyrkissä kuin lantio. Käsi pyöräyttää. Toinen käsi tulee tuonne pääntykö. Pyöräytät ja sit veto. Käsi, koukku, suora. Se pitää olla suora. Ei tällaisia, vaan se on suora. Ja sieltä saman tien hand wave kädestä toiseen. Eli mato. Suomeksi voisi sanoa, matoa kädestä toiseen. Eli se hand wave, se menee sormet, ranne, kyynärpää, olkapää, olkapää. Ja sitten tuolta se menee sormissa sitten pois. Tämä hand wave tulee olemaan nyt kyllä kaikissa tansseissa ja samoin body wave. Niin niitä kannattaa reenailla. Eli ihan vaan vaihe vaiheelta. Niin sä saat sen sulavaksi ja virtaavaksi, se näyttää hyvältä ja smoothilta, niin kuin pehmeältä. Ei smoothilta. Ajattelet, että sä teet tämän body wave, eli mato, ihan niin kuin söisit jonkun, nielaset jonkun, mutta todella isosti ja korostetusti. Pää, rintakää menee, että olkapäät on mennessä vähän taakse, joku menee sulla vatsaan, sit lantio. Ja samalla sä ajattelet, että sun reisi nousee lähelle vatsaan. Tämä on ihan kototanssin perusteita. Ja samalla sä teet sen madon ja sen jalan noston. Ja kädet voi painaa tuohon niin reidelle. Acting. Käy nyt takaisin eteenpäin. Siellä on acting stupid. Kädet, tää on tuttua ristiin. Stupid, no mikä on tyhmää. Niin siellä on shimmy shake, eli siellä on vuorotellen kädet, kummin päin tahansa, kummin sun on helpompi. Monesti näin päin kädet on, kun tarjottimet, että sun on helpompi shakeata sun ylävartalo. Eli olkapäitä ajattelet eteen taakse suunnassa, ihan niin kuin nukke, jota roikutetaan tuolta olkapäistä ja niitä lähetetään heiluttelemaan edessä taa. Tässä kappaleessa ei ole olkapäät ylös alas suunnassa, vaan eteen taa. Ja pääset rennoksi. Siellä tulee käsi piirtää kasia. Figure 8. Käsi piirtää nyrkki kasin. Ja sit kädet tulee tänne. Niin että kyynär varret, kämmen selät kopsahtaa toisiinsa. Se on niin kuin clap, mut se on clap. Ja se olisi oikeasti niin, että se olisi kaksi kertaa. Ja sit kädet 90 astetta kulma ja sit rinta kehällä vähän niin kuin se mato. Ja sit voi lantiolla ajatella niin kuin kasin. Ja niin sit siinäpä se on. Toinen tehdä vähän steppejä, ei tehdä niinkään tällaista tiettyä TikTok-tanssia. Tai tehdään steppejä, koska sitten taas siihen monella se on se kompastuskivi, että sitten heti kun tulee kappale, missä olisi katutanssi alkeisaskelikkoja, niin ihmiset ei halua opetella, eikä jaksa opetella niitä. Ja viime kesänä siellä oli jo näitä oli niinkö skuupipolki moni osaa jo, mutta sitten ihan perus katutanssiaskelikot, niin niitä ei jaksa opetella. Niin Toosie Slide Drake, niin siihen on muun volkkia hyvä harjoitella, mutta sitten siihen on vähän helpompikin versio sitten. Toosie Slide Drakein kappaleen, siellä lauletaankin liuusta ja slaidista. Jalka nousee oikeasta jalasta ja vasemmasta jalasta lauletaan. Eteen, sit nousee, eteen ja liuku. Eteen ja nousee, eteen ja liuku. Ja saman voi tehdä vähän sille hypähtämällä. Niin siellä on ta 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 ta. Jos haluat moonwalkia varten reenailla, niin siellä on nilka-artikulaatio oltava ensin, eli päkiän kautta on jalka nousee ylös ja toinen jalka sitten jalkapohjalattia. Paino siirtoa, kun se jalalla toisella ja nilka-artikulaatio. Ja sitten siellä on tämä kävely, eli sulla ei ole mitään verran eteenpäin ja liuuta toisella viereen. Tyylikysymys, että liutellaanko se lattian pintaa pitki vai ihan lattiassa. Mutta ehkä helpompi muurukkeja varten, että se kuitenkin pitää se paino siirtyä siinä, niin helpompi liuuttaa ihan, että painat sitä lattia. Sieltä se muurukku sitten etenee sivut tai voi tehdä. Olisin kiitollinen, jos tykkäät videosta, tilaat kanavan ja jos haluat TikTok-tanssia mun kanssa lisää,
Niin, laitahan videoita, mitä tansseja voitaisiin tehdä ja mihin liikkeisiin erityisesti kaipas. Ei niinkään niitä tansseja harjoitella, vaan niitä hankalia liikkeitä, mitä siellä on. Kansainvälinen tanssinpäivä keskiviikkona vappu. Torstaina perjantaina.